Oho. Heti tuli sivuun osuma. Ei oo kerennyt vielä ainuttakaan kourallista tuota. Ihan paukuttaja rynksyttää taas. Oh, on katso sen verran nuuskunut jo, etteillä tuota töihin pysty. Maanantai-illat sua. Sehän on tuota... Yökvuoro. Ennen näistä osasi nauttia, jopa odotti yövuoroa, vaan ei enää uuden tien aikaan niin isommin poltteli. No, vähän miettii. Nyt ei on sen verran raaka keli luvana, että ei kehannu ulos panna tuota kuvaamman kameraa. Parikymmentä on pakkasta ja liput suorana tangossa, jos täällä olisi tuota lipputankoja. Ja jaa, en minä tiedä, en vissi oikein niin hirmuisesti dikkaa nämä kamerat tuommoisista 20 pakkasista, että ne on. Puoli tuntia tuolla ulkona, kun nyt tuo vanhempi kamera, niin se alako tuota, kun minä viikonloppuna lattailin näitä pätkiä tuon tietokoneelle, niin se meni niinku jummiin, se piti tuota akku repimällä reppiä irti, että saapi tuota virrat pois. Taitaa se lähtisi niin, että sai sammuksi yleensä koko vehke. Pitää yrittää välttää tämmöisillä pakkasilla tuota panna joku kymppipakkasella jaksi. On nämä tuota vähän tuota turhan rajuja ehkä nämä kelit ulkokuvauksille. Tietenkin tuommoisia pikkupätkiä menee, mutta tuolle, että se on 40-45 minuuttia pihalla, niin on se vähän turhan pitkä aika. Ei sitä itsekään viitti mennä seisomaan pihalle, niin se huikseen tuota kolmeksi vartiksi. Että kuvaillaan tätä kajuutasta. Toinen kamera oli tuossa jalakon välissä, kun minä tuota vielä ohtakuvauksen laiva en laitta. Minä ajattelin, jospa se piisas, kun ikkunalta ottaa nyt yhdellä kameralla. Ei siis ohtakameralla, mutta siis niinkö noista taas vipuja kuvailu, mutta kun eihän tällä, miten tällä pimmässä näin, että ei tullut tuota mitään siitä ideasta. Tässä on samalla savotalla on, missä viime viikolla tai edelliset kaksi videoa on kuvannut. Tähän aina tulee sen verran, että käyvä hakemassa. Niin pitkä tämä tie, että
saa sitä mukaan pois niitä puita, kun tänne tulee, että ei tarvitse tuota. Jos sattuu, että lumimyräkkä tulee, mutta eipä tuonne onneksi siinä semmosia ollut pakki. Näytti 20, mitä se on ensi viikolle näyttikään koko viikon. Oho, yksi mäntykin on erehtynyt tänne joukkoon. Joo, kun minä viime viikolla mietin tätä hakkuuhommaa, niin se vissi on ollut joku niin suojamettien hakkuuhomma ollut, että lehtisuojan puutteet on pois. Semmoisen vastauksen minä saan, kun minä kysyn, että mikä on tämmöinen, että ei ole ikinä ennen tämmöistä ollut. Niin epäilivät, että siinä semmoinen se on. Ja joskus maailman aikaa on jätetty lehtiä, joka kuusi puuta tuota suojannut. Ja niin se olikin tuossa, kun se, se siellä täällä ajeli se kone, niin se on. Ne olikin semmosia niinku puskia kävi keräilemässä tuolta, kun kahto niinku koneen jälkiä. No, mikä siellä on välissä? Leuvat haluaa pureutua. Noin ikkäästi silviisi ja tolviisi. Oho! Niin se tuolla vivulla nyt liikkuu tuo. Ei mulla sitä tarvitse käyttää, kun pitää namiskuukkelilla. Namiskuukkelilla painella. On melko kuurasen näköinen on. Kärry. Tuolla rannikolla ajellut päivän, niin se on tuota, on kyllä vähän uturaa ollut. Mitä siinä on tuossa semmoisia juovia? Mennäkö se huuruun mennä tuo ikkuna? Niin se vissiin on. Teillä on aivasti vähän ravolleen takalasia. Ei ihan menis kokonaan umpeen tuo lasi. Hyi, minkälainen vänkkänä oli tuossa päällä. Olisiko täällä semmoista suoraa ja huoletonta puuta tuossa. Saas tuohon pohjalle niitä. Pohjalle niitä. Viikonloppupa tuli meni makkoille, eipä isompi. Ei niinkö ei yhtään mitään tullut tehty. Elokuvia katon. Missäkään. Eilen kävi Ylitorniolla pizzeriassa iskenteriannokset. Sen verran ulkomaan matkailua kuitenkin harrasti.
ei sitä lauantaina sitä oli mitään sitä. Eli, joo, ei kun sitten, no lauantaina, kun sitä oli, niin kuin sehän oli joo, se perjantai-iltana sitä oli lopulle 30 astetta pakkasta. En laittanut autoa lämpiämään. Sillä kohtuu hyvästi kaljotteli siinä vielä sitten, näette kun ei tarvi lähteä mihinkään lauantai-aamuna. Ja sitä lauantai-aamuna on sitten ollut 13 astetta pakkasta. Niin sehän meni vähän niinku kalsaripäiväksi se epäonnistuneen säätiedotuksen takia. No minkä näille vuonna. Helvetti, se pystyy ajamaan, että ne on tyveet samaa suuntaan. Pärkkeli. Niin hyvän näköinen pino on, että kun alat nostelemaan, niin tyveet on kaikki samaa suuntaan. Olisiko piru niin hurja, että ensi pyhänä kävis Aavasaksan vaaralla lumilauvalla laskemassa? Viime talvena en käynyt kertaakaan. Eiku. Eiku oltiin noin viime? Ei, kun se oli edellinen vuosi. Se koronavuosi ja se oli jo levillä silloin. Joo, ei viime talvena enkään. Toisessa talvena kävin. Näyttää ommi silmiin, että se olisi älyttömän huurussa tuolla lasiin vai ei se vissiin ookkaan. Näkyy on tuolla jotta punaista ja keltaista kameran linssissä. Mulla on vaan tuossa tuo virrasäästö homma päällä, että se ei... Onko se muutama, onko se kolme puolen minuutin jälkeen vai miten se sammuttaa tuon ruudun musta pimiäksi. Kahtava, onko tuossa sitten erilainen systeemi tuossa. Tuo niin tekee tuo uusi kamera, niin se antaa kuvata niin se edellinen havukujun lastausvideo, niin 40 kouvuja, mitä minä lastasin, se on 41 minuuttia, niin se niin tuli kokonaan siinä videona. No tuo vanha pätki. Tuo vanha pätki semmosia, onko ne 19 minuutin pätkiä, kun se tekee kaikki videot.
katsella tuota ne tallennus. No niin, minä kyllä kävin valikkovalikalta läpi silloin kun se tuli tuo kamera, että laitoin, että ne on mahdollisimman samalla tai samalla lailla ne valikat, mitä en pysty vaan kaikki laittamaan. Sinne tipahti yksi. Pakokaasu, kun se autosta tulee tuolle, kun se pölisee tuolla nosturivepaasta, eikä nosturivepaasta tullut paljon savua, että eikö auton pakoputkesta se taitaa tulla, kun joo. Aina kun tänne kärryympään pyöräyttä, niin totta kai sitä pölähtää pakokaasu, kun ottaa sen vähän voimaa moottoriin. Niin. Sehän pölläyttää. Saatana, tässä oli vaikka kuin mahdon näitä sulle. Ne oli tuolla ojan pohjalla nämä. Oliko tuo koivu? Oliko? On se vieläkin. Otetaan vasetusta ja nakataan tuo toispuolu. Pannaan kuten ykset on tyvi tänne päin. Olisiko siinä semmosia mukavia kleenejä puita tuohon päälle? Tulispa vaan taas kuorma, ettei tarvitsisi itellä purkaa enää tuolla. Purkaa takoita koivuja, jos täältä tarvii alkaa täyttämään itsellä purkamaan ja sitten lämmittelemään talua, minne se jää, tuonne se jää pystyyn. Oho. Katsotaan kuin pitkälle ne tulee nuo ketingit. Kyllä ne nyt varmaan luistaa kun jäässä, vaikka ne itse ei ole laittanut niitä koukkuja. Nyt täytyy mennä ohi. Ei mennä. Niin huomaamattomasti lähti matka. Huomaamattomasti lähti välöihin. Tää mulla vähän kintalla vähän pyyhkästä tosta. Linssin edestä, niin ei tuota, oi. Mä takaa ikkunaa kiinni, kun alkaa niin tuota käsivarsi olemaan kylmä. Ja kyllä nämä 20 pakkaset, niin nämä on kyllä yksiä helvettiä. Nämä on vähän semmoisia niin kosteita. Se 30 asteen pakkanen on tunnu niin pahalta kuin tämmöiset nippanappa 20 pakkaset.
Ja sitten kyllä 20 pakkalla ruukkaa tuulla monesti, niin kuin nyt täällä, niin helvetti niin kauhea tuuli, että oksat pois ja palaa laittu vai? No, niin oli. No, sehän yksi luisteli pitkäksi sitten. Pitkälle, kun tuon nipun kulumaan kolokkasin, niin se ei osunut nippua vasten, niin pinnaa vasten. Otetaanpa siihen. No eilen Netflixillä kahtaa semmoisen kuin kryptohuijarit. Pojilla pikkusen oli bisnesidea siinä, mutta kun ei ihan lain puitteissa tuota. Lain puitteissa toimineet. Siinä meni se pojille tulla pitkiä vankeusrangaistuksia, kun ne epäilivät, että 100 vuotta joutuu istumaan se yksi äijä niistä. Ei joutunut päivääkään saatana sen verran, mitä... Ja ne esimerkiksi liikkuu se tutkintavankeudessa, joka ei ollut. Joutui hänen jonkun miljoonan takaisin maksamaan korvauksia ja sitten... Kehittelivät mukaan kortin, että pystyy nostamaan kryptovaluuttaa tuota pankkiautomaatteista. Tähän jonkun miljoonan päivässä tienasi rahaa aina siinä. Porukka pumppasi sinne ja huijausohjelmilla sitten esittelivät, että näin se toimii tämä systeemi. Kannattaa katsoa. Oli kyllä mukava dokumentti ja siinä itse ne tekijät oli niinkö niitä jututtivat koko ajan siinä. Sitten mikähän tuli se toinen, mitä minä aloin kanssa kahtomaan. Mä perkele sehän nykäisin unneen, kun minä katon koko yötä aamuyöhön asti katon, mutta... Elokuvia, että saa aamulla nukko pitkälle, niin tuo. Ei sehän nykäisin on saatana, että mitä oli ollut kello. Puoli 11 aikaa vissiin unneen, kun WhatsApp-viestiä tullut 11:30 aikaa. Eipä niihin ole tuota tullut vastattua ennen. Se oli joku toinen. Mikähän se oli perkeleessä? Joku kryptohomma se oli sekin. Näistä just ihan... Eikö se oli ihan elokuva? Joo, tuo Lifti, se oli ihan uusi. Tänä vuonna tuo 24 vuonna niin julkaistu. Elokuva Lift, millä piti tuota joku 12
miljoona vai miten se oli se summa, niin sen arvo niin kultaharkko lähetys niin kuin varastat lentokoneesta. 12 kilometrin korkeavassa lentokoneesta, vaan se jäi mulla kesken, kun käsi ollut. Niin tässä kahtoo uudesta kyllä ihan vaikutti mukaan mielenkiintoiselta elokuva. Kato, pitkällä oli tuommoinen, että saapi suoraan kääntää. Ehkä kolokataan nivun päin. Tumpsautetaan vai tömpsautetaan. Muutama kourallinen osui vielä tuossa, niin... Ei kyllä... Oho! Ei kannata alkaa enää tuota... Koivuja tuohon. Koivuja sekoittelemaan en. Oo, kyllä näistä tulee sen mitä tullut. Vaan pois, havu ulos. Niin ja vähän peli körmiä minä kanssa illalla katon tuota. Vai mulla on ollut itellä kotona jo tuo. Kahtesti laakeava ja sitten se taistelun ja sitten tuota. No illalla googlettelin sitten vielä, no sehän löytyi tuota. Elonetistä löytyi se Marsalkasauva. Mutta siinä ei ollut sitten, mietin niitä muita, ei vissiin pystynyt kahtamaan, kun ei se alkanut pyörittämään siinä Elonetissä. Mutta pitää tilata jostain tai käydä tornissa kahto, olisiko jossain. City Marketin halappis levytiskillä niitä. Saatain, niitä on mukavaa kahtaa aina vähän pelikärmiä. Ne on just semmoinen, että panna pyörimään vaan kahtoon ja nauraa räkättä. Silloin ne oli, kun ne tuli 90, milloin 90 ja 95, miten ne on valmistunut välillä ja kaikki. Silloin se oli huippuhuumori. Tämän päivän nuorethan ei ymmärrä ne vaan. Ja vaan sanoo, että no hyi vittu. Eivät ymmärrä kunnon vanhan huumorin pää. Jaa, pitääkö me perkata tuo pohja tuota läpi? No nyt se on tuo saatana ikkuna jo taas, niin huurussa tuosta, että ei näe varmaan mitään. Missä se on se rätti? Saavi tämä loppukuorma filiimi. No, helvetti, tää on kauheita kiveen lohkareita. Tuo se saattaa jäädä jummiin, jos tunnet koron. Saatko tuon nyt se? Siihen jää toinen. Katsotaan mitä täältä löytyy. Löytyykö enää mitään? Nämä melko syviten nämä otin nämä pohjakoralliset täältä, että ei pitäisi kyllä olla. No, ei siellä ole.
Koivuja on tässä karkeasti semmonen 2 nippu. Ja tuolla on tuolla kärrystä taaksepäin, mennään tuonne kääntöpaikalle, niin siellä on vielä, mitä siellä oli vielä. Siellä varmaan oli tää kuorma jo tuolla perällä. No perkele, sekö hyppäs. Joo, kuorma mahtaa melkein tuolla perällä olla. Laitetaanpa tuo tuosta alas. No! Tiputtiko se sen koukku? Oliko? Eikö oli se vielä siinä? Minä en vaan laskenut kouraa tarpeeksi alas. Noillepa sitä ei ole noille kuusitukkeille, niin kyllä yleensä nuo pienet määrät viety mitattu kuusitukkina sisälle vain numpi. Ei tässäkään montaa kourallista oo vaan. Se vähän kuulosti siltä, kun se on. Se oli kirjoitettu oikein erikseen tuolla kuljetusohjeella sinne lisätietokenttään, että huom, pieniä määriä kuusia mäntytukkia, niin ne vissiin pitääkö nuo kontrollia, että niitä ei noin vaan laiteta suoraan tuon sekoiteta havuun. Kyllä niitä ei ole ikinä viety sillä, että niin havupuitona viiää sisälle, kyllä ne on. Kyllä ne on aina mitattu oman sortimenttina, eli 0120 on 6 tukki ja sitten 0110 on tuo mäntytukki. Havuhan on tonni niin puutavaralajina tuossa tehtaalla. Semmonen, että se kerätä tämä omaisuus taskuun. Mennään nyt tuo kamera tuo. Kamera tuohon tissiliivitelineeseen kiinni. Niin. Minä panin tähän tällä. Tällä tankokiinnikkeellä tuu. Hoksi, että se on sama, että mulla on isompi eväskori on, niin sopii nyt se minun kamerapäkihit tuonne tuon eväslaatikkoon kunnolla. Ai vittu, täällä on taas joku pätkä. Tuo se saattaa lähteä. Onneksi on alle ajosuoja. Yltää ottamaan. Joo, melko kylmä osata. Mikrofleeri. No sehän nyt piippaa tämä puhelin. Ois edes nainen eikä mikään työmies. Eikö työviestejä vaan työryhmä? Eli karvas pettymys, joo. Takavalot on jääkerroksen alla, niitä ei tarvi alkaa hanskalla puhistele. On kylläpä käypi semmonen pistävä viima. Hyi yökkä.
ja eiliset eväät en syö. Ja miten se sanoi James, potkukelekka pultti possissa. Istuiko se siellä pesu paren altassa, kun se ei päässyt siltä pois. Tuli se äijä pelastamaan. Antoi ensin hättää eväät sille, kun se lasi. Se lasi sitä reppuhyjen. Vanhat eväät en syö. No miten se sanoi? No, se ahittas ylös. Painehen. Ui, kauhe, saatana jäämätiketkinä. Jääkö lumimöykyt tälle tienlajissa? Mä enää tulla tuommoisen harha-askeleen. Hyi. Siinäpä se on. On kyyti lähön. Semmosta. Näpä. Alan tuossa tekemään toimistohomma. No joo, nytpä ne on tuota... Katsotaan mennessä. Auto on justiinsa. Ja kärry ei ole ei sinne päinkään, mutta eipä sille voi, kun ne loppu nuo puut. Kannata enää alkaa kahta korollista laittamaan tuota koivun oloisia kyytti. Saattaisi kyllä vielä nousta hitosta tuo kärryn paino, kun ai. No kyllä se nytkin 40 tonnin nousseet. Ja Chris tässä ja uutuus nimeltään. Yle Suomi pohja. Ei tuu mitään. Tekijä oikeus häsmäkkä. Oli niin toinen. Oli niin hyvää kahvia, että tuota piti. Ihan toinen kuppi juu. Niin, sehän se mulla piti se yksi, vielä yksihän mulla piti. Kaksi kuormaa. Jäi koivuja. Sehän saattaa olla vielä, että sitä joutuu tuohon lisäämään niin tuohon, kun minä en hoksinut katsoa sinne eka pinolla, että oliko siinä niinkään ollenkaan havukuittu. Kun tuli mehtään, se oli jumalaton koivupino oli, tai jumalaton, noin yhden kuorman kokoinen koivupino oli, niin ei tullut katsottua sinne, että jääkö sinne pinon taakse sitten varjoon tuota havuja, että jos niitä on siinä vielä, niin pitääkö nuo koukkia matkaa. Niin ei tarvi tuota. Niitä lähteä hakemaan nää erikseen, vaikka tänne kyllä pitää koivujen ja noin tukkien takia tulla, mutta kun tuossa on tuossa kylätien varressakin vielä on tuota samaa hakkuuta, niin ne ei ole niitä vielä ajanut ollenkaan tuota tien laittaa niitä puita, niin enpä tiedä paljonko sieltä tulee tukkia sitten, niin se on vähän vaikea, että alkaa nyt tältä mihinkään liikuttelemaan, jos sattuu tuota siihen taas joku puoli nippua tulee tukkia, täällä on puoli nippua, niin niitä alkaa olla jo sitten sen verran paljon, että ei niitä ainakaan massaksi enää viiä. Se on odotasteltava, jos tahtoo tuota sitten täyttöjä. Niin. Aatana, tämä se on ihmeessä. Ihme mäki tämä.
ennen niin saatanan liukkaaksi tuo raijen näillä pakkasilla. Pohjalla tuommoinen rummuylitys tuossa, niin siihen oikein kestä ellota takki auki tuota. Niin. Ottaa vähän voimille tuossa kurvissa. Joko täällä on sora-ajokansa hiljentynyt, niin kyllä tunti sitten niillä loppunut ajohommat. Saattaa niitä joita yksittäisiä sankareita, jotka on käynyt viime tingassa kippaamassa jonnekin kauas kuorma, niin ollakin vielä liikenteessä tuossa, jotka on viiteen asti. Aamu 6:00 iltapäivän 5:00 on niin se aika, milloin ei saa ajia noita linjatyömailta puita. Niin. Sehän olisi joku justiinsa 5:00 ollut vaikka kippaamassa. Sehän saattaa olla kuleksimassa johonkin suuntaan. Johonkin suuntaan. Tää kahtoo miten tässä pettoutuu, että jos tuota sais tuota taas semmoseen koko viikon tuota mittaisen videomaraton. Pitää yrittää tehdä mahdollisimman yksinkertaisia, että ei tuota että kerkeä editoida näin. Nytpä katsotaan, oliko tässä, kun en tälle toiselle puolen tietä kahtanut ollenkaan, että oliko tuolla vesakossa sitten. Oliko siellä havuja tässä? Tulta se on ajanut niitä. Ei niitä ollut tässä, ei. Vaan tämä on kyllä semmonen koneporukka, että se tuota ne saattaa tehdä sen, että jos niillä on muutama kourallinen tuonne mehtään jäänyt havuja, tai varttinippukan havuja, niin ne ottaa kyytiin ne ja ne mennään tästä ajavat tuonne päätien varteen ajamaan sitten vielä sitä yhtä kuvia, jota tuuhon, niin ne saattaa vie mennessään sinne ne havut. Se on sen verran tuota hyvin osaavat pelaa tuonne lanssiin kanssa tämä porukka. Että ne ei muutamaa kouraa jätä tänne, kun se tuo näytti, että se on aika havupuupitoista oli tuossa tuo, minkä ne on hakannettu, ei se iso oppalainen, mutta vähän sen kuitenkin. Siihen kirjoitetaan, eipä mennä laskukoneeseen nyt, kun mennään tuohon. Katsotaan, että ei täällä enää valaistuksia missä. Ei. Tässä niitä se moto on tuosta ajo viime viikolla tuo. Tuossa on pikkusen hakkasi ja sitten jossa tuossa se kävi kans kaatamassa jonkun muutaman puutusta. Linja alta ei siinä hirveästi oo, mutta vähän sen kuitenkin.
Tuota vai näkyykö tässä suoralla? Valoa ei näy, ei muuta kuin kannuksia pollen kylkeen vain. Pikkusen tuli ehkä liian etupainoon tämä auto, vähän sen tunto. Karvoituksen verran etunojassa. Ui. Parikymmentä sitä on vain pakkasta. Täällä mutta tuove paasta. Jonkun aikaa joutuu olemaan päällä, niin samahan nyt ei tiedä, en tiedä minne lähde seuraavaksi. Pitää katsella tuossa vielä. Siikata öökalla vähän tietsikkaa. Kerkeäpä se lämmetä uudemman, jos se pari tunnin päästä on vasta pinolla seuraava. Enkä ookka 2 tunnin päästä vielä pinolla, niin on se vähän turhan pitkä aika käydä öhkästä tuossa. Semmotti. No nyt. Siinä on vulva. Mitä sillä on ajan toista viikkoa? Vulvalainen, joo. Tää kun on pirkkavolkkari laittaa jo tuota. Käynti hinni. On vissiin ollut pitemmän aika. Vanha mese lähti maailmalle, niin siitä on rattaat otettu, sliksit laitettu alle. Tuosta. Ei tarvitse kuin yksi reikä porata, mutta mä panin jo tänne tuon alumiinikiskon piilot, tästä ei kukkaan ota. Tuosta. Mikä siinä on, kun ei mahu? Samaan koko siellä. Onko se paksu? Eikö sama? Noin. Tuosta tommoset leveät jutskat lataat. Minä oon ruukannut laittaa vielä näihin. Saattaa moni muukin ruukata laittaa. Se jääpi monesti kantamaan tästä. Varsinkin ottaa kovan vasten, kun laitetaan, niin se jääpi tuolta kantista kantamaan. Se ei kiristy kunnolla. Laittaa rikaa siihen. Rikaa siihen, että se vastaa tuohon. Että se jääpi vähän niin kuin ilma, niin se puristaa sen paremmin kiinni. Missä on 6:n mutteri tuolla? Eiku 8 jää. Eiku 6. Otetaanpa oikein lukituksella. Noin. Otetaanko yksi tippumisvara? Tuo, eikö jaa, sehän pitää vielä se entinen.
Mulla ne rauskeläppä irrottaa sitä vanhasta kiskosta. Tälleen saatana. Sain nuo pultin kannat läpi. Nyt se sattuu. Eikä tommitto mustia läppiä alkaa laittamaan, kun kärryn oman merkki läpä. On vähän semmonen. Ruskitavarit se on. Oliko siinä tuossa muuten vala? Onhan siinä noissa valaaminen. Kiskoloisessa. Elikkä näin. Eikä tukin näin. Oli tänne tippunen rikalat heti ja kahtojaksi. Mä en muistanutkaan. Melko terävät on perkeleen reunat tässä. Alumiinikiskos. Pannaanpa tuo jo huulille tuu. Ja tuosta otetaan no. Ja pormassin. Pornomasin. Se on pikkusen semmonen. Heti pistää silmään. Me tässä oikein vituuttiko kuormaa sitoi. Näki tuot. Ei kun vittu, sehän olisi pitänyt vielä se kulmahiomakone ottaa matkaan. Saapi nuo vanhat jyrsittyä tuosta pohon. Tullut syöttyä taas koko päivä, niin alkaa jo paukuttelemaan siihen malliin. Istun taikka kävelen, perse on taas säveen. Tuolla on lähes uutta vasta. Noin. Minä en koskaan akku tai johtopaikalla niin vaiha terään. Yhden kerran on lähtenyt saatana pyörimään. Ei ollut kaukana, että se tuota. Käsivarsi auki. Ei niin iso homma oo. Oot tuota. Oli siinä akkua sen. Lasit on välittömästi niin huurussa, että muistakaa suojalasi. Vaikka kuin pieni homma on, niin suojalasi. Se on vittumainen lähteä tuota. Kuin se repesi tämän saatan. Niin no nuoreen jätän säily ehjänä tuossa. Tämä se repesi. Ei se kun minä porraan siihen. Porraan jyrskäytän siihen reihin. Mihin kohtaan minä sen teen? Perkele, kun on nyt nuo pultit paikalla. Kehtäkö minä ottaa ne pois tuosta? Saatana, hanskatkin on. Hanskatkin on kädessä. Saisikö sattus kyllä likimaan kanssa samaan linjaan, jos näin tuosta. Ja väärää suunta. Noin. Menneekö läpi? Menneehän se. Meneehän se joo. Nyt ne tuohon nuo. Saatana. Tuu. Maailmaan kiinni. Melkein sattu keski. Yksi sattuu aina kerralla kohdalla. Monesti. Noin.
sitten taskusta kaivelin. Tänne nämä leveät rikat. No eikö mukaan? Miksi ei mukaan mene? Miten on mahdollista, että ei mene 6 mm rikatin? Ei vittu, ottos. Kuuden millin louvastahan minä nämä otin. Pitää tota tehdä iten. Mennäänkö siihen nyttelle? Mistä minä otin niitä? Tuolta. Nyt mennään. Eiku minne tänne se vittää. Täällä on se tämä minun savotaani. Mä oon vaan hanskat palovii alle niin. Ei tuota. Niin se olisi pitänyt pitkä hylsy olla. Niinpä tiedä. Pitkä hylsy. On tuolla lyhyelle hylsylle. Ja no saattaa se ehkä juuri mennä. Laittaa tuota. Laittaa sillä huulille tuohon. No. Lähtikin sen menemään. Niin laittaa tosiaan sillä vähän niinku huulille tuohon. Että hylsyn laittaa vaan ja sitten mitä avaimen tuolla. Räkän tuo istukka tarttuu, niin pyörittää menee. Vittu, tää on niin pitkä kuin ne lääkä. Ahas tämä väli. Sehän on tuota hoidettu. Hoidettu. Ei kummin pääse nostaa. Hop, tosi siihen. Siihen, heti paremmin soppii käsi. Välliin kun nostat. No nytkö se lähti jo aukaisemaan? Pitääköhän siihen käydä hakemassa tuo iso rääkki. Tuosta otetaan tuo 1.5 tuuman kymppi. Oliko tämä kymppi? Eikö 11? Hyi saatan, että se haisi. Pakoo kauhu paha. Melko hyvin tarttuu kylmä sormi. Parikymmentä on pakkasta. Taas on 20 pakkasta. Noin. Eiku niin, sillä on jo seuraava potilas tuolla paikalla. Oota tietenkin osa. Mulla on aikalla leikannut poikki noita poltteja. Ei tarvi veivät. Komiasta sitä luppi on vaara näkki. Kyllä sieltä vaan on komiat tuota. Maisemat turisteilla katella. Puoli Ruotsia näkki. Kyllä ne kovasti investoivat, se katoli lehtijuttu silloin milloin se oli. Oliko se ennen joulua, niin Ylitornion puolelle lehtuuhun, mikä on se nesteen se tankkipaikka ja se kahvila siinä, mikä väylä se on. Siihen joku äijä alkaa rakentamaan hotellia tuolla jokivartteen.
tuliko se joku ostoskeskustyylinen. Ja kyllä niillä on ihmisillä usko ja hyvää se onkin, että on uskoa tuossa. Oliko se joku ylitornialainen rakennus? Onko se rakennus? Minä tiedän, onko se yrittäjä vai onko se sitten joku sijoittaja? En minä tiedä. En minä nimiä tietenkään ole aina luettelemaan. Joku semmonen kiinteistö äijä se oli kuin minun käsityksen mukaan. Sillä vissiin on usein, tai niinkö omistaa kiinteistöjä, on kyllä Oulussa. Missä kaikkialla se on. Pitääkö mulla mennä ihan remontintekoasentoon? Saapin tämän viimeisen. Viimeisen tämän. Pyörätetään vähän avaimella, kun se jää pikkusen niin kanintoon, mutta nyt se alkoi vastaamaan jengaari. No! Eikö se tämä rääkkäsi? No mikä vittu siihen? No nyt. Saatana, ei 20 vuotta vielä ole ollut ja nyt alkaa värkki. Joo, se oli kato silloin siinä katsastuksessa, niin... Tai ensimmäinen katsastus silloin. Tuolla puolella, vänkärin puolella roikku tuo... Elikkä tuo, mikä tulee akselista tuo apsianturin johto. Tässä on ykkösakselilla on apsi, kakkosella ei on. Se roikku tuolta kiinnikkeestä tässä vain. Ja siitä satana sanovat, että ei pysty tuota suorittamaan katsastusta, kun apsin johot on irti. Oho, että jaa. Tai ottaa semmoista, mitä se kirjoitti siellä loppuun. No, että ne ei meillä tarvitse varmaan enää tällä katsastakaan vehkeä. Minä ensin ekaa kertaa henkilöautoa käytin tuossa konttorille. Joo. Minä että jää teillekaan. Olihan minä kuullut jo aikaisemmin, että se on hankala katsastusmies. Mä tajaan teille, kun raskaan kaluston tuota katsastusmahdollisuus täällä, että kun on dynamometrit ja kaikki. Se, että joo, on. Mutta että kun ei täällä kukkaat taho käyvä, kun hän on kuulemma niin vittumainen mies. Minä että niinkö. Tai hyvin tämä on mennyt tähän asti, tämä meidän henkilöauton katsastus. Meinasin ruveta hymyilyttämään siitä. Itse tuumaan, että hän on kuulemani vittumani katsastusmies. No niin, siinäpä se on. Semmoinen. Ei mitään, palataan astiasta.